Ja ne oli asfalttikison, mitä se unlokkasit. Joo. Minkäs luokkasella lähetä? Oota. Mulle tuli joku, että pitäisi voittaa joku Horizon Tour-kierroksen. Ei sellaisia kannata lähteä. No joo. Tourit Täällä ei ole vissiin mitään väliä, mikä tää on tää, minkä käytät. Millä luokalla tuon ajaa. Niin, ei sillä pitäisi olla merkitystä. Joo. No, otetaanko, jos sulla oli A tai S1 eniten, niin otetaanko A? Kyllä se käy. Me ei nopeasti vilkaise yhden statusta, pystyykö tämän downgradeamaan, jos pystyy, niin me säästän tämän siihen tarkoituksessa. Tämä voi saada tuohon luokkaan, joo, no sit me teen tän joskus sitten kunnolla C:hen. Se on sääli, kun näihin kunnon maastureihin ei saa näitä asfalttirenkaita. Olisi just hieno rakentaa joku tällainen kunnon maasturi sille, että tekee siitä asfalttia, jota laittaa kunnon katurenkaat siihen. Toi mun piti tehdä A-luokkaa muutakin. Tolla mennään. Tää meni yli. No, aina 800. Tää on vakiona 786, niin tähän ei hirveitä saa. Fortune Spoiler on kyllä tässä vehkeessä niin hirveä, että ei tätä ainakaan tähän laiteta. Mie kun ajattelin, että tuossa on hyvä downforce. Mutta ei sitten. No.
Ehkä tämä olisikin kannattanut tehdä hiekalle, kun tähän ei saa käytännössä mitään muuta vaihtorenkaat kuin nuo hiekkarenkaat ilman, että luokka nousee. No. Hauskasti kyllä, jos laittaisi nuo dräkkirenkaat, niin kaikki statsit nousee. Mukaan lukien kääntyvyys. Tässä on launch control. No siis minun mielestä ne toimii tässä lisää osapaikassa kaikella. Minä huomasin sen, niin minun ohin sanoa, huomasin sen aikaisemmin. Tuossa. Miten jotain nyt käytit? Oot parkissa käsijarru ja kaasupohjassa ja sitten panat, pääset käsijarru irti. Kaiket. Näköjään jo käsijarru pitää. Ja sen pystyy vissiin jostain säätämään ne kierroksetkin sen launch control. Sitä mentiin. Laitoitko muuten autoa katualusta vai offialustan? Katu. Tässä nimittäin näissä asfalttikisossakin on hyppyjä aika usein. Tähän parhaat kevennykset nyt ihan. Nyt on niinku melkein valmis. Ei puutu kuin ihan hienosäädöt, niin se on siinä. Missähän me täällä otetaan kiihdytys? Täällä mä piisin, jos sellaista. No on tuon siellä se lentokenttä, mutta sinne joutuu teleettä. Missä se on? Yläoikealla. Tuolla, kumpaa pää? Saat päättää. No mennään ylös. Nyt just tulos täällä tulos, mietelee tän sinne. Ootahan hetki. Mun pitää rikkoa. Siellä et vielä näe näitä, mutta tässä on sana juttu, mitä pitää rikkoa. Hän yhtee nyt. No se, minkä me tässä kiihdyksessä voitin, niin sen meidän mutkassa häviää. Ui. Bräkkirenkaat. Aa, minullakin. Ai, sinullakin on, no sitten. Mä ajattelin, että siellä laittoi ihan kunnon renkaat. No, siinä tapauksessa. Paljon sulla tuota se lateral G, se isompi. Yks piste, yks neli. Yks, yks seitsemän.
Täällä onkin vähän huono tämä kiihityksiä, eikä pääse suoraan missään tästä kääntyvyyttä käännettelee tai jonnekin. Paljon sun huippunopeus on? Tällä hetkellä tasaa 300. Minulla on 290. Joo, minä olen valmis seuraavaan kiihitykseen. Ysi kasi jäi. NYT nyt. Suuttaisiko sulla alussa? Ei, kun se lähti liian aikas. Joku asia, sulla jäi mustaa viivaa auton perään. Ei, sulta on yhtään, kun tuota... Otetaan uusi lonksu. Kuuluu ääni kuuluu minulle, niin se lähit jo. Joo, otetaan uusi lonksu tänne, yritetään vähän paremmin. NYT nyt. En tiedä, onko tässä äänessä nyt jotain viivettä? Taas siellä lähdet pikkasen mun jälkeen, vaikka minä lähdet itse pikkasen viiveen. Tuolla kyllä asfaltti ei sinne, kun aina pääsee vähän testaamaan ajettavuutta. Paitsi talo jyrkänees. Eikäs katkennut skill points. Ei vieläkään katkennut. Jännitys tiivistö, miten tää käyttäytyy. Okei, tää on todella vaikea ajaa. Ja jumita kaiken väärällä puolella. Se on hölmö, että se menee rikki helposti, sit sinne jää toiselle puolella, se ei enää mene rikki helposti. Joo, tää oli ihan todella paljon mulla vielä säädettävä. No miten? Tää kattoo, onks mun mennyt tässä jotain asetuksia vituille tässä pelissä? Ei kai. Ei mulla ainakaan ollut mennyt muuta kuin siellä ne Hot Wheels-asetukset. No, ei käynyt vieläkään. Todella huonot jarrut siihen, että se oli valmiiksi niin hyvät jarrut, että niitä ei pystynyt parantamaan. Niin, että rakeilla se pitäisi vielä pysähtyä paremmin. Nimenomaan. Joo, tää on tosiaan tehojen puolella jää täysin vakioksi, niin levensin renkaat ja vaihdoin rakit ja
turvakart ja kevennys. Joo. Mitä se sivuauto muuto on, niin mitä autotyyppiä? Retro Sports Cars. Mietin, että jos olisi ollut traktoa, niin sitten olisi mennyt sama. Ei olisi tämän loopin tota. Joo, kyllä me ekaakin saa voi lähteä. Pitää vähän vielä todennäköisesti säädellä, niin voi ekaankin saa jälkeistä katsoa tarkemmin. Yhteistyö. Laskeeko se sen, jos minä otan sen luon suunnitelman? Pitää laskea. Jos se et luo sitä, niin minä en pääse siihen tällä omalla autolla mukaan, kun tuolla jo. Tähän me eikä pääse sitten, jos se ei luo. Ei, kyllä se on hosti, niin se ottaa sivuauton mukaan sen. Tuo. Anything goes. Ja luokka rajoitetaan. Mut siinä, jos käytät custom blueprinttiä siinä Goliathissa, niin siinä se sul crashaa pelimaaliin tullessa. Ai tässä pelissä? Niin, kyllä, tässä DLC:ssä. Jos Goliathissa käytät custom blueprinttiä. Minulla mitään kaksi kertaa. Minä ei unohda sen käytännössä kolme kertaa, me kaksi kertaa se ajoin ja crashes. Kun siinä piti käyttää tiettyä autoa, siinä saa käyttää vain sellaista tuota rallumonsteria. Me halusin itse rakentaa auton, minä olen sen merkeisin itse auton, teen blueprintin, tai siis käytin valmista blueprinttiä, missä on eniten tuossa ajoin sen maaliin, peli crashes. Sitten minä ajattelin, että no, paskat, no, ajetaan sitten uudestaan ja käytin jotain custom blueprinttiä taas ja ajoin, niin peli crashes. Ei, nyt mikä tässä nyt on. Sen jälkeen me pelasin sillä niinku vakio blueprintillä, niin ei mitään ongelma samaan tien lähti toimimaan. Joo. No. Siihen varmaan tulee nopeasti päivitys. Se voi olla, paha sanoa. Olihan se Hot Wheelsissäkin, se krässäili vähän väliin ja ekan viikon aikana, niin kun siihen sit tuli se pätsi heti. Tarpeeksi kun valituksia, niin tekee se äkki. Nimenomaan. Joo, toisen melkein samanlaisen Jaguari on tehnyt S1 ja S2, tätä ei saa ja astaa vakiona. Tämä on sellainen, mikä olisi joskus pitänyt tehdä aaha kuitenkin, niin päädyin tekemään tämän. Joo. Täällä on vähän ahaus. Tässä ei tullutkaan niin rallijuttu. Mie en tiedä, voi olla, että ne rallimode ei toimi kuuppina todennäköisesti. Mie mietin, että näinköhän se toimii, koska ei se samaan aikaan voi laittaa ajamaan, koska muuten me törmättäisiin toisiimme. Ja sit jos ihan eri aikaa, niin toinen joutuisi vaan oottamaan. Ei se oikein... Se ei kuulosta siltä, että se toimisi mitenkään. Mutta nää jokainen kisa pitää kuitenkin... Jokainen kisa pitää suorittaa normikisana ja rallimodeena. Ai pitää. Pitää. Miksi? Se on nyt vaan tehty silleen. Niin muuten taas niin lyhyt. Todennäköisesti. Ei kai tässä ollut kuin 9 kisaa per kisatyyppi, vaan oli paha 8. Vähän liukasta. No. Oletettavasti sivulla on nelikkosen vähä. Takaveto. Aa. Niin on meinaan miulla.
Ajattelin tällä kertaa jättää. Tulee pahasti pitkäksi. Olisi voinut käy huonommin. Nyt me ihan juotua. Joo. No nyt tuli toinen kisa auki. Joo, silleen se pitäisi mennä. Voi olla, että sitten kun ollaan tehty 5 tai 6 kisaa, niin sen jälkeen saattaa olla, että joutuu välissä tekemään muutaman nopeuskamera, mutta aika nopeasti noit tolleen aukeaa suoraan. Joo, nyt on täällä 3 nopeuskameraa. Mutta onko täällä mitään väliä, millä luokaa näin tekee? S2-kosella kannattaa tehdä, jos haluaa suoraan 3 tähteä. Joo, mutta siis ei ole silleen luokkarajoitusta, että pitää tehdä niin. Sinänsä olisi hauskempi, jos niissä olisi luokkarajoitus. Se valmis. Joo, kyllä. Yhteistyö luo. Panitin kous. Julkaise. Aina pitää muista panna current card. Meidän on ottettu vihreän miniin joka kerta. Niin sanottu luokan paras auto. Mikä logiikka se laskee? Laskeeko se niinku pisteet kaikista statseista ja laittaa sen niinku ykköseksi vai? Ai niin, mitä? Niin kun se näyttää ne A-luokassakin, niin se olevina on parhaimman auto, vaikka joo, se näyttämät on. Onko se sen niiden statsien mukaan, mikä se on ne speedit ja nää? Siis niin, ei vaan, se on suoraan ton sun PI:n mukaan, eli sun PI, jos on 800, niin se saattaa oikeastaan olla 800.99999, niin se ottaa sen, mitä sieltä näe sitä loppupistettä, niin sen mukaan järjestetään. Eli jos joku on just 800, joku on 800.5, joku on 800.9, niin se mikä on .9 on silloin se, mikä sulla on ensimmäisenä aina tarjolla. Tätä tiepätkää ajetaan muuten siinä minun tekemässäkin, mikä me tänään tein sen kissaan. Siin pystyy oikeastaan haluta saada tässä kohdassa putkista läpi. Huissa.
Tää on varmaan yksi mun suosikkikisoista näistä asfalttikisoista, näitä vakiokisoista. Tässä ajetaan tossa hienolla alueella tuolla rotkon reunalla, sit täällä ajetaan tää laavikon reunalla, mutta saatetaan hiekkaa tielle. Jotain siinä on parempaa, kun tietyissä kohdissa se ei pääse aina ihan perään kiinni. En mitäs siinä kääntyvyys on pikkasen parempi sitten vaikka lateraalla keeton. Viulla on parempi. Laitsee siihen säädettävä takaspoileri. Juu. No se on se, mistä sinulla tulee. Se on kova vaihe muuttaa, kun sinä itse asiassa joudut kiinni. Paitsi, että minulla on se ihan täysin speedissä. Antaa se silti pikkasen corneringin verrattuna siihen, että sitä ei ole. Minä olisin voinut laittaa tähän se, mutta se oli niin hirveän näköinen. Siis tämä perä on sen muotoinen, että se lippa olisi jäänyt silleen niin kuin väärinpäin, että se näyttää siltä, että se nostaa sitä autoa ilmaa aika painaa alaspäin. Joo. Nyt tuli taas kamera ja kisa. Jee! Oot siinä valmis? Joo. Niin kuin tässä se suoraan rykkää pitää ensimmäinen pois. Siis ei, niin se pitää merkata karttaa ja sitten sen jälkeen telettää sinne. Todella ärsyttävä systeemi. Joo. Minun auto päätyi järveen sillä aikaa, kun me valitsin auto. No. Ainut, mikä minun harmittaa tässä Forzassa on se, että jos ei vaihdat putkistoa, niin se pitäisi kyllä vaihtaa ne päätkin sieltä, koska silloin se vaihdat sitä pakoputkistoa kirjaimellisesti. No joo, mutta se on ei se voi olla se vakio. Esimerkiksi jos otat jonkun vittu vanha RX-7 tai tämmösen, niin kun se on se puhalluspildi siihen, vaikka sulla on supersport-putkisto, niin se on silti se puhalluspildi siihen. Se on vähän, se on aika hankala loppupeleissä tehdä silleen, että se vaihtuisi ulkonäöllisesti siitä, koska sitten pitäisi tehdä joka auto aina ne ulkonäköversiot niihin putkiin. Niin no periaatteessa ei se nyt ole vaikea, jos tehdään kuitenkin nämä korisarjat perä autoja. On, mutta sitten jokaiseen korisarjaan pitäis käydä jokainen putki. Mitä hitto tuo aikiilla, sehän kunnolla. Niin, mikä tuo? Otti vaan runno mun tiel tulos. Onneksi oli offi-jous, ne pääsi takas tielle hengissä. Viidakon reunalle, siis ei näkään kunnolla mennyt. Kyllä tässä taisi nyt käydä niin, että näissä kisoissa Jaguar vei, jos me jotain tehoille tähän loppuun vielä. Joo, se on sen verran nopeampi just kiihtyä aina mutkista. Se, mikä me ei saavuta näissä mutkissa, että aina kun se menet suoraan.
Mä en tiedä, siihen muuten pystyi siinä custom-pisaskin aktivoimaan tuon helikopterin. En tiedä, antaisiko se kaikkiin vanhoihin mappeihin sinne peruskarttaan laittaa helikopterin. Puhumattakaan Hot Wheelsista, sehän lentää niihin rattoihin päin siellä. Niin. Kerro paljon saat vauhtia maaliin tulossa. Kaks, kolme, viis. Mulla oli 233. Se olikin kolme. Joo. Mitä kattoo nopeasti, monta noita oli noita mitäkin kisoja, koska sit jos niitä on 4 ja 4, niin sitten ne kannattais melkein ja 4, mutta... Tai no, pystyhän sen se yhden kupin silleen, tai niinku asfalttikin saa 2 niitä liiloja sitten, koska niitä liiloja oli 2 asfalttia olemassa. Taat päättää, vieläkö ajetaan yksi vai lähdetäänkö rakentamaan uusia autoja. Ei tullut kisoja, nyt pitää tehdä noin. Noin. Speedsonet pois. Speedtrapitsonet pois halua. Suoraan edessä yksi vuotta alkaa. Tehdään nyt muutama pois, jos saisi kisaa. Kannattaa tehdä niin paljon, kun niitä nyt tulee tässä välissä, niin sit saadaan taas ajaa seuraavaksi rauhassa isoja, ettei tarvi välissä miettimään. Koska muuten se joutuu taas seuraava välissä ajaa yhden, niin sit joutuu rumpaan niitä autoja ees taas. Kaksi tähtiä. Tää ottaa tältä puolella. Kui saadaan, aletaan käydä. Mut kaksi taas riittää niihin unlockkeihin. Niin muista vaatiks unlockit enempää kuin 1-3 vuotta, kun siitä tuntuu. Ei jumala on kompi. Tää vähän säätöä tätä on. Miten tää tälleen muuta? Ei jumala, sitä kääntikin tuon. Tää meni vituksi. Ai saata. Ei tää Jesko ole hyvä tähän tuo. Jos se on kamerot, muoletelet et sinne ajat kamerat. Ei tää meni ihan sekas. Tää juoksi joku ajan tää
kuuluu tää rulla, mutta mitään ei näkyy numero missä. Aa, tuo tapahtui minulla monta kertaa, että se jäi tikittämään loputtomiin. Se tikittää niin pitkään, kunnes se yrittää uudestaan tai käynnistä peli uudestaan. No, tuossa on speedtrappi, mennään siinä. Ai jumala, että hietti. Miksi ei missään näkyy? Tuli just kaksi tähtiä tuohon, se riittää. Sitten. Tuossa. Speedtrappi vasta. Tää on yllättävän hyvä vähän hiekalla, vaikka tää onkin rakennettu rageille. Toisaalta ne offroad statsitkin parani vakio renkaihin verrattuna, kun laittoi nää ragiin. Nyt näkyy noin numerot. Joo, siis kyllä se toimii, mutta jos sä oot liian kauas tiestä tai jotain, niin se feilaa, mutta siinä ei tule sitä fail-tekstiä, se jäti kiittämään. Se vaan kerro, että sä oot feilannut sen. Se on jotenkin tiltis. Koko ajan huutoille akalle. Sitten vielä tehdään tuo tosta alta pois, niin sitten sen jälkeen niin kaikki speedtrapit. Nyt on kaksi kisaa auki. Joo, sit se aukee varmasti se kolmaskin sieltä tulee. Kun vaan ajetaan ne alta pois, ne ekaat. Ollaanko samalla tiellä? Tullaan kohta vastaan. Mä oon ollut random suuntaa täällä pitkin mäppiä. Okei. Just saa sit sen tarvittavat kaksi tähän. Katsotaan aukeisko kolmas. Ei au, niin aukee sit se kolmas kun tekee. Kyllä se aukee sit tulee aina kaksi kisaa sit pois. Nyt minulla tuli se Apex Predator taulukka. No joo, eli nyt me lähdetään tekemään seuraavaa. Joo. Onko se sitten Aas ykkönen? Kyllä se käy. Voi olla haastavaa ratoja niin nopealla autolla, nimittäin oikeasti todella kapeita. Kaikki tietää, että on paljon kapeampi kuin peruskartalla. Niin näytti olevan.
Ärsyttää, kun aina kun tänne teleittää tänne festival-pisteelle, niin se ei teleitä suoraan siihen pisteelle, vaan siihen pitää ajaa aina 20 metriä. Ne on. Tässä olisi yksi hyvä vaihtoehto. Tossa. Tehdään sit olla. Sitten vaan saakaan. Ai tän nyt saa. Luulis ainakin aluka puolesta välistä saa vähän sykkys. Nyt en kyllä laita vittu trackkeja alla. Johan tää menee sykkyseen pelkän renkaan. Tunne. Se laitetaan tosta nuolle, noin. Tää on se, saa downgradattua ahan, niin silloin tää on hyvä sykkys. Ei saa downgradittua, no sit mennään tälle. Tätä just saada vakiokone. Kun vaihtaa koneen, niin muuta ei saakka. En tiedä, kaksi tasoa menee yli, jos vaihda renkaat. Saisinko me ton kaksi tasoa jostain downgradattu takaisin pois? Yksi taso pitäisi saada lisää. Tuo nostaa kahdella, mutta sitten taas minä saisin kyllä sen vanteella takaisin. Joo, kyllä. Oikeanlaisilla vanteella saa takaisin. Joo, siis. Ois siinä. Tehdään sykön. Vakiokoneella. Vakiovetotavaa. No ei sillä vetotavalla ole väliä, jos se on vakiona, ne liikkuu. Ei sillä ole mitään seksuaalista merkitystä. Sillä on todella suuri merkitys. Pitääkin muuten katsoa minun. Nyt kun tuo näyttäisi toimii oikein, minullahan tämä kepätty tuota 78. Jos mä laitan tuossa 155, niin jaksaako se pitää ultralla miten korkea? Tai äärimmäinen kautta ultra. Katsotaan miten. Valikossa noin 130. Mites pelissä? Kyllä se perkele jaksaa 110-115 fps. 2K:na kaikki maksimiasetukset. Yli 100 koko ajan. Vaikka kaikkien testien mukaan, niin tänne pitäisi, tai mitä minä katsoin, niin tänne pitäisi niin kuin 2K-ultrana pitäisi siinä 80 hujakoilla koko ajan, mutta nyt tämä on niin kuin 100, yli 100 koko ajan. Mutta tosin, että sillä se tupilla oli 16 gigaa RAM, minulla on 32 nyt, en tiedä vaikuttaako se.
Mitte oot mieltä, kuuluuko? En osaa sanoa, vaikuttaako. Sä oot niin hiljaa. Keskityin auton viimeistelyyn. Joo. Mietteleti sinne alapäähän sitä kiihytystä. Joo, meikin vois tehdä sen ja sit me käyn tossa parvekkeen sen jälkeen. Missä sijoittuu? Mene sun auto ja Ferrari. Joo. Tästä tuli sairasvehe. Mie sanoin, että mainmapista tää olisi ollut todella hyvä, mutta täällä en usko, että pärjää. Mulla ei edes tota autoa oo. Tie saat tän ilmaisena, tää on DLC-autoja. Ahaa. NYT nyt. Vittu, miten sairas peli. Mutta ei tässä mitään muuta olekaan. Siis mie käytännössä, kun mie vaihan tähän vaihtomoottorin, sit mie saan nää renkaat, missä on tää punainen raita, mie en saanut mitään muuta. Mie en saanut mitään joustuksia, mie en saanut spoilereita. Mie en saanut levennyksiä renkaisiin, siis mie en saanut mitään, mulla ei ole mitään vitoukkareita. Tää kulkee 450 melkein tää vehe. Okei. Katsotaanhan se tarkka nopeus. 430 näillä asetuksilla. Yhyh. Mut ei sillä täällä mäpis mitään tee. Täällä mäpis mie tiedän, että mie en tuu saamaan yli 250 missä. Niin, no se pitää aina sitten miettiä taas mihin se virittää. Tää on niin mutka. En mekään vaihtaa autoa enää siinä vaiheessa. Kun huomasin, että tästä tulee tämmönen tappuvehe. Nostetaan sitä ylös, tää auto, noin. Joo, muutenkin jo sen verran hitaa se auto sinuun verrattuna, että se on ihan sama tässä vaiheessa laittaa nuo kaikki corneringille. Jahas, unohdin laittaa differentaalin. Paras tippuu vauhti. No ei paha, 10 kilsaa tunnissa tippuu vauhti. Eipä en juuri mitään sanonut säädettykkö. Vieläkö me kiihdytetään toiseen suuntaan? Kiihtyvyys nousi. Nyt sain 2 kilometriä, eli 8 kilsaa tippuu vauhtia. Mitä jos me saadaan laatikon kuntoon? Saako pieneni? Joo. Mitä jos me otan tosta 2 vaihetta pois käytöstä? No niin! Vauhti ei tullut lisää, mutta 0-100 kilometriä, niin melkein sekuntia hävisi. On, koska vaihteen vaihtoa on vähemmän, mutta saattaa siinä hävitä taas myöhemmin sitten. Kun kiihdyttää 250 asti, niin siinä saattaa hävitä sen samaan, minkä tuossa lyhyessä kiihdyksessä voittaa. Joo, mutta 0-160 tippuu 1,5 sekunnin. No se on se tärkein. Sitä se kannattaa seurata, kun harvassa radassa loppupeleissä pääset 200 asti. Mieti olet todella huolissaan tämän vehkeen kääntyvyydestä kyllä. No. Mistä mie saan nää palkinnot? Ai näin. Täytyy tehdä näin ja... Mitä heidän? Joo. Ai niin, sit kun ottais ne hallintataidot. Ouu, tää antaa vaikka mitä. Ui, spini antoi. 40 tonnia. Ilman sit virityksestä. Toisen 5 spini antoi. Sitten tulee S2 tonninen Honda, mitä minulla ei näköjään ole. No. Ei kun mie meinasi lähteä normaalisti, mutta tällähän kannattaa käyttää launch-kontrollia, koska muuta tää jää kiihdyksrankasta. NYT nyt. Tää kun on takaavetto.
Ahaa. Joo. Säätele, jos tarvit mikään parvekkeen. Joo, joo. Pitäis minun vaihtaa toinen mikki. Se on ihan hyvä idea, voi rupaa samalla. Joo. Ääni, joo. Kojuka. Niin kuuluu. Äänenlaatu muuttui reilusti, mutta parempi, että kuulee jotain. Joo. Ei tarvii yksinään puhua parvekkeella. Niin, no se. No se. Vähän koita säätää sitä. Mikkiä lähen. Tuit sä tän tällä Dritsona ja ootin samalla kun testailla autoa. Kuuluuko? Kuuluu vielä. Riffasin Driftsonal kylkeellä kanaan päin. Välillä tuntuu, että tästä lähtee perää karkkaamaan tosi herkästi. Mut sitten jos me säätelen noita taka-antirollit, se saanut asia, mitä me voinen säätää. Jos me säätelen sitä, niin sitä saattaa lähteä aliohjaamaan. Vieläkö kuuluu? Tänne ei kuulu mitään. Katkesko yhteys? Kuuluuko? No niin, nyt kuuluu. Joo, että on viestiä kesken. En tiedä. Onko se niinku tää mikki vai? En tiedä, siis se... En... Voi olla, että se kantamaiva oli riittänyt tai jotain, mutta outoa jos sie kuulet sitten. Joo, me kuulin kyllä kaikki. Ja nyt on otettu takaisin. Iso mikki. Joo. Kuuluu. Me on valmis ekaan kisaan. En tiedä onko tää hyvää, mutta ekaan kisan jälkeen säädä, jos ei oo. Joo. Me lähdetään vaikka tohon. Tieto toi kun mahdollisimman mutkas. Ja katsoin tän suoremman näistä aluksi. Ah, no sitten. Mie jo ajattelin. Tai nopeella. Nopeella vielä, kun katsoin taas suoremman. Täällä mä pissään niin suoraa kisaa oo, että tästä autosta pääsi silloin otsemaan. Joo. Tää voisi
S1 nyt eikä aata. Olisiko ottanut hollakin jotain? Kerkesin. Täällä on kakkeru. Koska kun minun näkyy tuossa mapissa näkyy ne R:t, mitä pitää tuhota, mutta sitten taas minä olen unlockannut vissiin tarpeeksi peliä, että ne näkyy pelissä. Ne ei, näkyy ei, mapissa, mutta ei pelissä. Ei, ei, kyllä ne, jos ne näkyy mapissa, ne pitäisi näkyä pelissäkin, ellei sulla ole joku aarekartta homma sit, mikä spoilaa. Ei pitäisi olla. Koska minulla on nimenomaan sellaisia, mitä minä en ole vielä löytänyt, ne ei näy mapissa. Ja sit ne ei pitäisi näkyä ollenkaan, jos sieltä on unlockannut sitä keräyshommaa. Mutta en tiedä, minä luulen, että sinun pitäisi vaan ajaa sinne katsomaan. Kyllä. Hei, tää on tää sama, mikä me äsken jättiin, mutta toiseen suuntaan. Tää menee taas tuolta alueelta, missä me sanoin, että mihin rakensin se kisa. Niin muuten joo, se jääkin sanomatta, kun tässä on, jos tässä oli 8 per klassi näitä kisoja. Ui saatana, mitä siellä on kipi? Mie, ihan suoraan mie ajoin. Eikö et se ollut, tässä oli joku aika, mikä toi sama auto? Ei, minulla on sininen. Ei mun näköjään, että sininen. Ei, mutta sininen tuokio, mutta tuo eri auto, sininen Lambo täällä on kisassa. No, mie katoin äkkiseltä, että tuli se, kun ihan täysin tuli kylki yhteen. Ei, tää ei oo ajokelpoinen näillä radoilla tää vehe. Se, että jos olisi saanut ne spoilerit, niin se olisi jotain, mutta... Joo, ensin mennään täällä hiekalla. Niin, tosiaan sitä olin sanomassa. Etenhän tässä oikeastaan kuin 4 eri rastarantaa per klassi, koska ne kaikki radat toinen versio on toiseen suuntaan se sama ratta. Ai niin, toiseen suuntaan pitäisi ajaa niinku rallina ja toiseen suuntaan normin. Eikö molempia suuntiin molempina? Aha. Joku aikiusaa minun on ihan perisesti. Joo, tää on niin liukas vehe, ei mitään grippiä. Tää olisi ollut ihan unelma-auto sen peruskartalla, mutta tällä kartalla ei hirveästi. Hot Wheelsissa tää vasta oiskin ollut kovaa vehe. On tähän top tier nopeampia autoa, mitä mulla S1:ssä on. Tiukkaa teki päästä tälle sijoitukselle. Joo, tuo korvetti kiusas minun ihan huoleen. Hei, sieltä tuli kamera. Ja yksi kisa. Jee! Mieten... Tää olisi suora. Te lähetä sinne valmiiksi tee blueprintti, mutta älä vielä valitse sitä autoa, kun silloin kun siihen valitset auton, niin silloin se alkaa se kisa. Mie vähän testaan. Mie pikkasen voisin säätää antirollia. Joo. Mie nyt on blueprintti valmiiksi. Joo, ja siellä voit tosiaan painaa sitä aloituspainikettakin niin pitkään, kun se et valitse sinun autoa, niin mulle ei tuu ajastin. Joo, ja nyt mie on aika lailla valmis. Seuraavassa kisassa näkee paremmin sitten toimiksi. Tää on niinku kaikki 4 pyörää luista. Tää ei grippaa mistään nurkasta. Vaikka tässä on nää punaraita renkaat.
Mut siinä on valmis. Joo, minä olen valmis. Sitten minä valmis aina olla. Mietin, saisikohan tuohon yhteen nopeuskameraa cheatattu silleen, kun se onhan tässä asfalttitien lähellä, että asfalttitien hyppäis siihen. Saa vetty 400 siihen, vaikka hiekkatiekamera. Niin kuin siinä Horizon 4:ssä se joku teki se cheatin, kun se oli siinä junaradan vieressä se speedtrappi, niin se meni pulmaa ottaa, että se, niin, se otti siinä niin ja jysäytti 800 kilsaa tunnissa se kamera. Mut sitä en ymmärrä, miten se toimii, koska se juna kulkee 80. Niin, kun se kulmas kiinni, se jysäyttää niin kovaa, että auto lähtee. Onko se sama efekti kuin GTA jättää siihen junaraiteelle, silleen kulmittaa se auto, niin se menee ihan solmu. Joo. Näköjään launch-kontrollia voi käyttää kisassakin. Joo. Miten vaikea kestää tiellä? Tää onhan sairas vehe. Hui saa. Tässä onkin mutki vähän. Ahaa, sitä tuli. Jarruttaa antaa tilaa. Hyvä, ette hypännyt sun päälle tosta hypystä. Au. Hyi saatana. Annoin sen suosilla mennä, kun me ties, et se sinne mutkaan pitkäksi. Voi helvettiä. Tämähän on tällainen auto. Tää on S2-auto S1-luokassa, kenellä kimpoo parhaita. Ei sanota, että jos mä olisin saanut ne Forzan spoilerit tähän, niin silloin taas voinut olla kelvollinen vehe, mutta tällaisena aivan liian vaarallinen. En tiedä, jos mä olisin tehnyt tässä nelikon, että olisiko se ollut parempi. Mä olisin saanut nelikon, jos mä en olisi laittanut ollenkaan rengasukreideja. Nelivetous nolla gripeillä, takaveto jollain gripeillä. On, nyt kun me kiihdytän mutkas tulos, niin tää suttaa takarenkaat tyhjää koko aika. Ihan pintakaasulla, jos 120 painaa enempää kaasua, niin tuota lähtee riittaamaan. Mitenhän tää kopterissa kaudella? Tänhän pitäisi jahata ykköstä. Käytähän tää on minulla. Joko meillä molemmilla omat kopterit, tai sit se näkyy aina vaan sillä, no, joka... Minun nenäes. Joo, minun kuvassa minun ees on nimittäin kopteri. Nyt se näkyy molemmat. Se oli minun nenäes kopteri koko. Täällä pistetti renkat sauhuten maali. No. Siis sanotaan näin, että ei tällä kisassa, niinku mutkikkaissa kisassa tällä ikinä tuu pärjäämään, mutta on hauskuudelta yksi hauskimpia autoa, mitä me on vähän aikaa tässä pelissä tehnyt. Uusi tiimis valmisteltavaksi. Oho, oho, oho. Minkäs me aukas? Sora vai yön? Se on oikeastaan hasiusta kiinni. Otetaan yöralli. Tuo pitää käydä ensin tuo paska tosta läpi ennen kuin.
Nyt tuli kissa, ei tuli. Mikä tuo? Tritso. No, on nyt vielä yksi kisa tossa. Sinne siis. Sininen kissa. Se valmis. Joo, näitten altojen vimoonen. Joo. Sitten päästään yögälli. Todennäköisesti voi yössä... vaikka yksi katu ja yksi yössä todennäköisesti kolme eka oli ainakin niitä hiekkoja, mutta pitää katsoa, että sit, jos se tulee asfalttikin saa esille, niin sitten se sen puoleen olisi hyvä säästää asfalttia autolle tai kamerosta seuraavana opiset. Niin. Yeah. Vielä on semmonen kiva uukkari. Joo, tää on yksi hauskimpia ratoja, mutta tää on myös yksi vaikeimpia ratoja. Tää on mutkainen, tää on töyssynen. Tää on kaikkea, mistä tää auto ei tykkää. Tää tullaan taas perseeseen moikka. Ei hirveesti. Pikkasen raapas. Pikkasen. Minun mielestä on pitkäksen tai... Ei minun kuvassa raapas vaan pikkasen. En minä päässyt mihinkään muuhun suuntaan, kun mulla oli aita joka nurkassa kiinni. Ei ole kanaa yli. Niitä kanasta tuli nukettia. Joo. Ei tää kyllä välttämättä ollut se rataa, mitä me kuvittelin. Pitää kattoo. Nyt se taitaa mennä sinne kanjoniin. Oli tätä, mitä me mietin. Joo, tulee näitä hyppyreitä ja kapeita kanjoneita. Tosi hauska, kun tässä on näitä asfalttihyppyjä. Joo. Tänne pitäisi tehdä kierroskisa itse silleen, että noita hyppyjä ajetaan uudestaan, noita samoin töyssy. Ja vittu, sä oot drittamaan. Aa, siitä vaan ei oo hätää. Tällä jotain drittamalla vaikkei haluus. Metsiä paljon vielä. En hirveesti, mutta AI oli lähempänä minua mitä siihen. Niin me katsoisit, että oli ihan sinhanurski.
Alle puoli sekuntia. Sivu ja AI-väli. Niin näkyy. Todella mukava sieltä auto. Tuli speed trappi ja yksi uusi. Joo, yksi uusi tota katukisa tuli, et sit nyt on vielä yksi. Yksi, kaksi, kolme speed. Neljä, viis. Viis speedii näissä sinisissä, todennäköisesti niillä on ainakin yksi. Yksi vielä tuote tommonen. Mä montas näitä on nyt yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi. 7 nyt auennut noita. Mä yritän tarkistaa monta noita tuli kokonaisuudessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ei, 8. 8 on auki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joo, 8. Yksi on ajamatta. Joo, pitää jättää sille kaksi niitä, säästää se sitten kahden sellaisen liilan kanssa, asfalttiliilojen. Joo, tää liila, mikä ensimmäinen on, on tuota, se on sekasikin, siinä on jatkaa ja asfaltti. Joo, niitä ne on suuri osa noista liiloista. Olisiko kaksi niistä ollut asfalttia vai kaksi, jos muistan oikein? Joo. No sit hyppäämään tonne. Ootahan, noit on... Nois on eri, nois on näköjään vielä sellaisia, niin se on niinku noit hiekkatiemerkkejä, mikä on koko hiekka, ja sit on tollanen huutomerkki, missä on vissiin mo sekapinta. Joo, tää huutomerkki on tää ensimmäinen. Siinä näyttää oleva sekapinta. Pistele. Ihan nopeasti viestit, että tulee takaisin, minkälaista autoa rakennetta. Joo. Pitääkö muuten katsoa tätä autosousta, ne ilmaiset autot. Arvo. 0, 1, 2. No täällähän tää on tää Ferrari. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 31 ilmaisautoa vielä lunastamatta täältä. Menee pari tuntia, kun niitä näpyttää. No, minä otan sitten, kun tarvitsee. No, täältä on hyvä nyt katsoa, jos ottaa jonkun tietyn luokan auton. Täältäkin muista väliin. Mihin luokkaan me halutaan tehdä? Se on sekapinta, niin tuota, ei. No ei ole väli. Pitäisikö tehdä B, sitä ei ole tehty. Ja B käy, katsotaan, onko mun mitään downgradeattavaa. B-luokan ja sit se on sekasikin. Kannattaa tehdä hiekkaa, tuossa seuraava saattaa olla hiekkakissa. Joo. Pitäisikö mun tehdä tää? Ois aika kova. Tää voi olla ihan vitu kova. Aha, mitähän nyt kävi? Rässäskö peli? Meinäskö rässettä? Meni harmaaksi vähäksi aikaa ja sitten tuppaan. Tämän pystyy downgradeamaan, mutta tämä pitää tehdä asfaltilla. Tätä ei saa downgradeattu millään mulla kuin draggeilla. Tähän jos lavehtaa koneen, tämä menee suoraan alueelle. Mutta selvä. Tähän sai renkaat vaihdettua. Siis mitä vittua, tähän sai vaihdettua renkaat, mutta et hiekkarenkaat. Tää? Semisliksit, horizon slicksit, hot wheels slicksit, race slicksit, driftirenkaat, trackirenkaat, talvirenkaat, maastorenkaat, eli offroadit, mut et rallitarssi, koska tässä on vissiin vakiona.
Jos siinä on vakiona rallitarsit, niin silloin ne offirenkaat näkyisi kaikin puolin huonompana paitsi. Juu, niin näkyy. Okei, no sit siinä on rallit vakiona. Ne on, näyttää huonompana ne offirenkaat. Mikä tää on? Tää saa rengasprofiilin vaihdettua. Tiettyyn autoihin saa nykyään joo. Okei, mitä en myös sitä käytiin. Jumalauta. Nyt lähe. Nyt saa kasvatettua vanne kokoukissa. Joo. Aikohan tähän paskaa edes tehoa. Vittu, tähänkin saa antilaki, en ois usko. Kaikkea, missä on, missä saa paremman turvon, saa antilaki. On jotenkin semmoinen tunne, että jota turpaa tässä kisassa on. Sitä ei tii. Katso noita mun tehoja. Me yritän tällä hetkellä taistella, että me ei saa tämän auton edes B-luokkaa. Mietin tälle mitään vain, että menee suoraan A-luokkaan. Kiva saa tähän vehkeeseen antilaanko, mutta taas 7 tasoa yli, enkä me saa millään tätä downgradeattu, niin sitten tähän ei tuu antilakiin. Ysi, ysi. Mistä me nyt yhden tason saa? Ei. Mä laitan sit tollaset vielä tähän, niin nyt missä ois. Ei. Ei. Onpas vittumainen auto virittää. Menee niinku yhdellä yli. Yllättävän hankala. Tässä ei käytännössä mitään osia, mitä tähän voi vaihtaa, niin tää on tosi vaikea. Ei siinä, nyt se on se. 700. Teho jäi 128 hevosvoimaa, 139 newtonia. Tässä on tällä hetkellä 600 hevosvoimaa. Sitten on jo 6 kertaa enemmän tehoa. Mutta tämä painaa 2000 kiloa. Niin. No, siis silti jää tehopainosuhde paremmas kuin tässä. Handling statsi on 2.9. Mun jäi vajaa 6. Tää on niin hieno maalaistas vakiona, että minä haluan tuhlata maalauspaikkaa tähän autoon. Niin on, nyt kun tietää, että ne maalauspaikat voi tuhlaantua, niin ei niitä kannata oikeasti käyttää yhtään, jos pystyy suinkin välttämään niin kuin sellaisista hienommista autoista. Joo. Mikä tuossa kuselee ihan juotavaa, minä tuun kohta kanssa. Joo. Ei nyt kehtää vaihtuttaa mikkikseen.
ilmeisesti tuonne asti kannan. Minä kyllä kuulen kaiken. Niin. Kuulet, jos tulee sanomista. Niin, huonosti kuluu tällä hetkellä. Kuluuko nyt paremmin? Nyt kuuluu huomattavasti paremmin. Just on tulossa ulos täältä. Joo, Careful with that fastball, superstar. It's not going to be slow, is it? Monen tässä mennessä 9:00 se pitäisi lähteä ajamaan. Joo. Me on kiihdytys suoralla. Niin tosiaan tää minun auto onhan tässä tehoa, mutta tää on takaavetto. Joo. Me hyppäsin. Tiedä. Ahaa, sulla on tuo vähän. Mulla onkin tuon näköjään kuvaamatta vielä. Onko takaveto vai nelikko? Niin oltiin vetoa.
Minulla itsellään tuo vehe on tuota D-luokassa. Se huippunopeus jäi todella minimaaliseksi. NYT nyt. Miten se tehopainosuhde meni ikään? No, se on parempi tehopainosuhde. En saanut tällä suoralla kiinni. En tuu pärjäämään, jotka kisassa. Tämä kääntyy vähän liiankin äräkkäästi. Mitä kaikkea täällä on taas? Ei, minä saan autopalkin. Sitten minä sain vaatekappaleen. Ja sitten minä sain vaatekappaleen. Ja sitten minä sain auto. Tuosta saa sellaisia hienoja naamamaskeja tuosta tuota... joistain noista palkinnoista. Ja tässä on vaan kolme tästä vaihetta. Ihmekkä, että kiihtyvyys oli vähän mitä oli. Vähän laitetaan paareja lisää renkaisiin, kun ei ollut kuin yksi. Tyhjät renkat. Niin. Sitten laitetaan tolleen ja noin ja... noin ja... vähän nostetaan ylöspäin auto. Aina niin korkealle, kun se vaan menee. No, tää on nyt 34, tän sais 38. Minulla on 54 valmiiksi maksimis tää vehe. Sitten tuo ja... joo, minä olen valmis seuraavaan kiihdytykseen. Budjet 180 on huippunopeus. Hyi, no ihmekkässä huippu... no joo. Täällä on nää. Ei, mutta tuo vehe on todella hidas huipultaan, mutta siinä on huippukiihtyvyys ja huippukääntyvyys. Se on vaan huippunopeudeltaan huono. Aina, ihan tyypiltä. No. Kokoelma. Mitäs? Tää on tuo 5-spinninkin tää auto. AMG Mersu, mikä minulla on 75 tonnia, kun möi. No. NYT nyt. No sen mitä mutkista ei tuu paria sille mitenkään. En tiedä, olisiko tää ollut parempi takavetona, tuntuu tähän potkiestä. Todennäköisesti noilla teholla se nelikko on tarpeeton. No, lähdetään se ekaa kisaa, oot siellä valmis. Minun pitää vähän säätää, mutta se voit mennä tekemään sen blueprintin valmiiksi. Joo. Minulla oli ihan törkeä aliohjaus tässä vehkeessä. Minäkin mietin, kun tähän ei saanut etuspoilerit, tässä on vain takaspoileri. Niin... pitäisikö se olla kokonaan speedille, että se kääntyy paremmin vai kannattaako se olla cornerringille vai? Kumpaahan miesen laitoin? Mie en muista kumpaa mie laitoin itsellä, mutta minulla se on tosiaan D-luokassa, niin ei sillä niin merkitystä. Mie todennäköisesti tässä luokassa mie jättäisin sen corneringille. Mm.
Joo, mie luulen, että tää on hyvä ekaa kisaa nyt vaan. B, niinku Bertta. Oot se valmis? Joo. Kyllä tää nyt ihan okosti tuntuu kääntyvä, mutta on tää silti aika paljon painavampi vehe, mitä se. Mut jos sinun on 600 heppaa 2000 kiloa, minulla on 128 heppaa ja 500 kiloa. Niin. Kyllä sinun sulla on tehopaino, sinulle pitäisi olla parempi. En ole varma. Pitäis laskea nyt ihan kunnolla. Ots, no äkkiäkös tosta. Paljon sulla oli 600 heppä? 600 jotain, sulla ei tarkkaan muista sitä ulko. No laitetaan 610. Eli sulla on 0,3 heppaa per kilo. Ja sit taas... Minulla on 0,256 per kilo. Eli on, sinulla on enemmän tehot kuin hevosvoimia per kilo. Sitten se antaa sen nelikko sinne sitä kiihtyvyyttä sen verran. En tiedä, tämä olisi melkein pitänyt tehdä nelikoksi. Ei pääse kiihityksessä hyödyntämään tehoa, kun jää suhtaa. Mitä vittu? Minun näytti tarkastuspiste ohitettu, vaikka me ei ole keskellä. Siitä en tiedä. Keskityn saa omaa ajamisen, en nähnyt yhtä. No, se meni se kisäsi. Ei melkein mitään se just checkpointi. Just se just saa käsijarrulla perään muljautettu sinne. En ole, että mutta tää on niinku striittipohjan. Se on tyytyväinen, että me saas yhden ainkin. Näkyvyys on nolla. Ei ole niin nopea se vehe, niin kyllähän se nyt on aikeilla ottaa. Oletko sinä kokeillut First Personia? Tällä on lainit, jos laittaa First Personia, näkee pelkkää valkosta. Tuli tän auto vihollinen, niin suora. Jo ei siinä D-luokassa tuolla yksi nopeampi auto varmaan, mitä me on tehnyt. Niin kuin huippunopeus on todella huono. Mutta kaikki muut statsit on niin korkealla, että perusradassa se on todella hyvä. En ole testannut rivalseista missään, että onko se oikeasti niinku niissä hyvä. Meillä loppupeleissä paljon on ja... Ottaa minkälaisen munauksen miettiä. Tai en tiedä mistä se johtui. Niin kun vielä meni sen... niinkun ton... Sano nytte. Reviivan mutta. Revindasin takasi. Ja sen mukaan minä menin keskeltä.
Ja sit me meni uudestaan, niin se laski sen. En osaa sanoa. Uusi driftzone ja... uusi kisa. Antaa sehän aikaa parista kisaa. Nyt aukee samaa tahtia joka niissä väreissä. Tää on sit puhaso. Helppo. Säätätkö vai onko valmista? Ihan valmista on. No piti olla sen Lugerin lupasta noin ja sitten mulla on enempin kousi ja järkyttä niinku perässä ja... Julkaiset noin ja noin. Joo, mä annan tähän töitä sitten viikon lomaa. On. Hölmösti se pääsi ennen sekoittaa sille, että pitää olla maanantai töissä, että se sitten saa niinku sen, kun meillä lasketaan niinku toinen niistä pääsiäispäivistä, lasketaan siihen. Eli mie sain niinku päättää, että vieks mie niin koko viikon, ja olisi mennyt sitten maanantaina töihin. Mutta sitten minä sanoin, että minä haluan pyhäpäivänä mennä töihin, koska ei ole yrityspuoli auki, jos menee normaalille puolelle, niin sitten tehtiin sille, että minä olen nyt maanantain hommissa. Ja sitten minä teen viikon ja minä voisi seuraava viikon tiistaa. Niin, no jos se on tasaviikko, niin samahan se on, onko se miten se sitten niin on. Toisaalta se, että jos on niinku perjantaista maanantaina, niin jää siinä se niinku yksi viikonloppu enemmän, mitä haluaa tässä pystyisi olla reissussa tai jotain siinä vaiheessa. Niin, tolleen on. Mutta työpäivä on sama määrä, niin itse en sen puoleen välittäisi. Et se kuule mahu. Parempi jos mahtuu. Tää tulee läpi, jos ei mahu. Ui saatana, kyllä äkkiä. Minulla lähti driftaan, tossa meni poikittain, tossa oli pysy. Jouduin lyömään jarrut lukkoon, etten tuohon kunnolla päälle. Taas sulle kanoja tielle. Perkele. Mitä sinulle kävi? Pappu kääntyvyys. Minun kanssa sinua auto vaan teleetti yllättäen sinne pitkin tietä ees taas. Hitto, sulla kääntyy kovaa tossa. Kaikki tää välimatka tuli yhdestä mutkasta. Ja kaikki se välimatka hävisi yhdestä suorasta. Yeah. Vittu, tuli täs nenää nyt sopivasti. Kaivat varapalla. Me rupeen jalkoja nostele tässä vaiheessa peli. Ei, mut sit pysyy kääk vapaana. Mitä sinulle tapaa? Ei oikeastaan mitään. Miten sä tässä viimeisessä mutkassa jäit noin paljon? Me ei jää joka mutkassa noin paljon, ei vaan tulla enää suori.
Siis tuo sun vehe on sellainen raketti, että sä voit vetää mutkat melkein puolet kovempaa mitä tällä. Niin. Tuo oli hyvä äskys. Isä, ei vittu vihollinen suora. Ai, mä saavutin. Nyt tuli Tritsone ja... Hei, kisa. Ja tääkin on... Ootasko tuotas? Joo, kyllä. Tää on puhdas offi. Sinne siis. Joo. Tarviiko sieltä? Ei tarvii. Ei tää tästä säätämällä oikein parane. Tän isoin heikkous on se kolme vaihetta. Joo. Anything OS. Vien. Tulkaise. Ja ota ja valitse. Tää hidastuu tosi paljon kaikki kiviaitoihin ja sellaisia, vaikka on olevina iso mörsseri. Joo. Pieno summa kiviaita, niin hävii satainen vauhti. Olis huomenna ennen kuin käynnistää koneen, niin... Paine ilmana peräyttä puhtaaks ton kone. Olis niin paljon helpompaa kuin elektroniikka olis veden kestävä. Onhan se. Sivupaneeli vaan aukeaa pesukoneessa. Siis miehet vie yhden tota... Tässä on Rovaniemellä yksi, mikä itse asiassa korjaa työkseen tietokoneita, niin sehän pesee vedellä osa. Se on vaan se, että pitää olla äärimmäisen hyvä se kuivaus ennen kuin mitään kytkee siihen. Ja sitten, että se vesi puhalletaan pois täydellisesti, ettei sinne jää kondensio. Mutta pystyy vedellä putsaan. Erittäin tarkkaa työtä, mutta pystyy. Vittu nyt ne aloittaa minuun. Nyt just olen tuossa hyvälle linjalla tää AV täs kylökkä. Ei saatana tää puskee. Vitu suora saatana. Kyllä me siihen mahutaan. Ajat vaan kylkeen vasta jos ei muuten. Se on niin pieni, ettei se tätä autoa tuppa kuitenkaan. Paskiks se silloin? Joo. Me katsotaan, nyt tultiin semmoisessa kulmassa. Vähän on puut taas hidasti. Me ajattelin tosta puitten läpi jo tosi nopea, mutta eikä mitään. Nyt minä opin, miten tällä autolla käänny. Kaasu pohjassa. Ei. Uhkari kun tulee, että näyttää punaista, niin kaasu irti siksi aikaa. Johan käänny. Hei. Me ajattelin, että ohi tossa vedessä, kun on tuota nopeampi, mutta jäti vähän niinku toisemme kiinni siinä. Vedessä tää on huomattavasti parempi, siitä ei oo kysymystäkään. Älä helvetissä. Oli vähän jyrkempi kuin mitä se näytti. Joo, mie katsoin kans samaa. Mie kattonut karttaa missä olis, mie vaikka toi silleen, ettei tuo mutka näytä pahalta, sit tulee uukkari. Ei tää kaato huono missään nimessä on, mutta näissä radoissa ei vaan mahtunut sille mitään. Valitsin oikean auton. Minulla tuo jotenkin D-hän, niin ei hirveästi pysty.
tiedä, vaikka olisin ollut saman radan sillä D-llä. Nimittäin aika alkuvaiheessa tein tuoli Eko ja D-autoa, mitä me täällä paikassa tein. Ja nimenomaan näihin oransseihin kissoihin. Tuleekohan unlockkeja vai joutuukohan tekemään välillä niitä turhakkeita? Uusi kisa. Ja aivan puhas off. Ei, nyt on yksi asfaltti ja yksi off. Ja sit tos noita driftzoneja pitäis tehdä, että saa lisää. Päättäätte, etkö tässä välissä vai lähetäkö tässä välissä vaan rakentaa off-auto. Driftzoneethan nyt pystyy tekemään millään autolla vaan, niin se on silleen. Ei tarvitse välillä vaihtaa S2. Ei nyt mun on se Supra, millä mä haluun tähän, missä on kerran semmoista ennätyksiä. Eli sitten, no lähetään nyt. Voidaan me tehdä nyt se offivehe, mutta tuota... Tästä varmaan ton jälkeen ei tule todennäköisesti kisaa, niin kuin viimeiskin, että tuli neljä ja se piti tehdä. Niin se luultavasti menee joo. Nyt tota... Anteeksi, me katsoo vähän... Ei kun hei, me ajettiin asfaltilla 2 kuppeja ja sen jälkeen niitä ei tullut lisää. Eikö se mennyt sille? En mie tiedä. En mie mua. Joo. Musta. Haluut tehdä D-luokkaan? Me katon nopeesti. Offivehkeen. Mulla on D-ssä käytännössä yksi, minkä me voin tehdä. Me ei nopeasti vilkaise, että saaks tästä järkevän offi. Voi olla, että ei, mutta... Tota, katsotaan. Joo, mitä renkaita ei saa. Renkailla menee ihan suoraan C-he. Vähän tässä muutenkaan saa renkaita. Voidaan myö tehdä nää. Ei tää nyt lähellekään offivehettä tuu olemaan, mutta... Niin haluu tehdä mennä tää. Tässä on olevina jotkut offit alla, mut mie vähän epäilen. Hyvä se ensimmäisenä noin ja putoo statsit. No. Miksi minun offroad-statsin parannus? Offroad-statsin parannus, me laitan painovemman takapuskurin. Otan nyt tästä jotain tolkkua. Niinpä. Tuo nostaakin tässä on. Miten tämä? Tämäkin nostaa. Se on okei. Okay. Niitä kumpaakaan. Tuon saa just. Saanko laatikon vielä? Minä saan tuon lopullisen suhteen virityksen laatikon. En näköjään muut. Saisi ne painoimpia vanteita, että saisi edes tuota... Ei, mien saa tää painoimpia vanteita. En saa levennyksiä ollenkaan. Mitä helvetti, mien saa yhden pykälän levennyt. Ei kun on kavennut. Mitä vittu, ensimmäinen pykälä kaventaa renkaat. Joissa autossa on hölmösti tehty, niin joissa ne menee silleen, että se tuottaa, vaikka se tekisi mitään, niin se saattaa kaventaa. Säädettävän laatikon, niin mun kiihtyvyys tippuu selvää.
Onks minä eläis? No näillä mä saan vähän. Tosta. Nyt on pitäis päättää, otaks me tähän 400 heppaa, 400 newtonia vai 280 heppaa ja 670. Minulla on sellaiset mukavat 130 heppaa, 150 niin. Eli sä teet nyt semmoista pientä paskaa. Tää on 9500 kiloa. Tää on 1600. Tää on ainut auto, minkä me enää voin tehdä. Niin rumaava kiona, että tähän on pakko saada joku maalaus. Joo, minulla on ready. Joo, minulla menee vielä tovi. Siis jos vaan konepeli, niin tämän kiihtyvyys nousi, jos vaan takapuskurin tämän kiihtyvyys nousi, että saa todella mielenkiintoisia nämä statsimuutokset. No. Niinpä tähän vanteet tässä välissä. Vakio vanteet tässä vehkeessä on yhdet autohistorian rumoimmista vanteista. Joo. Vaikka huippuvehe on muuten. Se vittu on näin laska vehe, vaikka 300 heppoa. Paljon sulla on kiihtyvyys? En mitään, mutta hävi tullaiska. Täällä on 0-160-25. Katsotaan. Vakiona säätämättömänä 18,5. Onhan se paljon nopeampi kuin tää. No en mietti. Meneekö sinulla vielä aikaa? Kyllä tässä hetki menee. Ja käytö partsista. En vaiha meikkiä, mutta kuulen kyllä kaiken. Juu, tuskin hirveesti selitä. Outoa puhui, jos ei tuu vastaus. Älä, siinä. Mitä eikö se sun peruskeskustelu? Melkein. Joo. Kyllä. Joo. Joo, mie tuun kohta. Juu.
No niin, nyt on auto valmis. 133 hevosvoima. Hurjat tehot. Niin. No niin, etin, kyllä joo. Etin, niin minä arvelin. Etin tässä maalausta. Minulla on tällainen auto aiemmin tehty. Nämä harvinaisia autoja, niin näitä haittaisi on muutama. Ja lataan saman maalauksen, jos äkkiseltään löydän. Hyy, kyllä. Kopi luukapai. Ei toki. Täällä on mukavat 22 astetta. Joo. Kesällä sitten 100 astetta. Ei, se on vaan yläkerrassa. Ai niin, kun ei sulla ole enää sitä se yläkerrassa, sitä luola. Ei, sitä mitään syytä nyt tuossa siellä pitää. Mukavasti saa ilmastoitua sitten tuota. Olisihan me pitemmän paljon, jos olisi yläkerrassa pitänyt pitää pelipistettä, niin olisihan me siinä vaiheessa sitten hankkinut sinne sen lämpöpumpun kanssa. Joo, minä olen täällä kiihdytys suoralla. Mietin vieläkin maalausta. Ei nyt osu silmään vaikka... No niin, nyt. Yllättävän pitkälle otusalaa, vaikka muistelen, että olisi ollut yksi viimeisimpiä autoja, mitä on ladannut maalauksia. Hurjat 130 heppaa, täältä tullaan. No joo, sinulla on ne liikkumis- ja kunnon maastorenkaat. NYT nyt. Kehittyy paremmin, vaikka sinun on Forza-spoilerit. Ei tein omaan tuollaisen avovehkeeksi. Mäkin ajattelin aluksi, mutta sitten ajattelin, että puolittaa niin paljon tasoja tässä luokassa noin spoilerit. Eipäkään katsoa, mihin mietin omaan tuollaisen. Mie luulen, että se oli tähän luokkaan, mutta en ole 100 varma. Joo, D-he mietin omaan. 310 hevosvoima. Joo. Onpas tässä vakiona hyvä vaihteisto. Ihan niin täydelliseksi säädetty kuin pystyy olemaan. Joo. Joo, minä olen valmis kiihdytykseen. Joo. Onks toi nyt oikein? Pikkasen voi laittaa.
näköjään se kiinni. Nyt. Ei niinku pääse ei lähelle. Mietin aluksi, että pitäisikin ottaa kymppi pois nopeudesta ja tehdä toi ykkösvaihe silleen, että se ei vittu miettisi puolta päivää, että se lähtee liikenteeseen. Kun ei saa kaikkia vaihteita säädettyä, kun ei ole kun se ykköspykälän laatikko. Joo, mulla on tässä tosiaan yllättävää. Mie en saanut sitä säädettävää ensinkään, mutta tässä on niin hyvä tää laatikko, että parempi näin. Pikkasen alio. Täällä mä kokeilen. Mihin pääsin nyt paikkaan ja tekemään se? Joo, siellä voit lähteä tekemään. Kysäisen vielä sitten ennen kuin aloitat. Mie pikkasen joudun säätämään, niin katsotaan, kerkeekö ne saattaa. Joo, tää on puhas offki. Oppista, että sinulla tulee olla paljon parempi. Minulla jäi muistaakseni kutossa. Itsellä tuossa opissi joku 9 tai 10. Tämä on kuoreti. Joo, nyt on valmista. Säädän lisää kisan jälkeen, jos ei tunnu oikein. Minulla on oppi jo 8. Ai, tää on tähän kunnon hiekka. Tää on offen offikisa, mikä tässä koko mapissa on. En mie kattonut. Siis se näytti vaan sen hiekkana. Joo, ei se näytä sitä sen erilaisempaa, jos sitä ei tiedä. Siis tää on tää on sellaista pehmeitä hiekkaa. Tää siis vastaa vihreitä kisaa, tää mappi. Mies ottaa 50 tää tyhjä. Ei minulla mitään ongelmaa. Tää vähän uppoo täällä Vanteen puolta väliin myötä. Hyvä kun tuo minia ja tuolla sen uppoo melkein koko rengaston hiekka. Sen ei pitäisi liikkua oikeastaan näin eteenpäin. Tää. Sillä on rekisteri kilpi tietä vasta. Tuo yksi menee kovaa, ei mitään mahdollisuutta saada sitä kiinni.
just näistä muuten Bluepointista tekee päiväkisoja näistä yökisoista? Eiköhän olisi pysty. Mietin, kun nämä on yökisoja, että antaako se laittaa sitä vaihtoehtoa. On kyllä koominen tuo mini, kun se oikeasti uppoo koko auto tuonne hiekkään. Koko puskuri hävii sinne väliin. Joo. No. Silti sillä kulkee kovempaa kuin minulla. Nyt tultiin sellaiselle pinnalle, että pystyy ajaamaan. Vaikka tämä sate ei kyllä auta tässäkään. Nyt kun tää luistaa paljon täällä. Hyrvä typyttä. Just mutkis. Siulla sen tai enemmän maa varaa. Leikää. Pomputti aina ulos tieltä, nyt pääsin ohi, paitsi että mulla meni mutka pitkäksi, koska ei vaan jarru pelannut. Parhaimmat jarrut. Minulla on kakkospukera. Otin parhaan. Otin vähän tehoa pois sen takia. Minä en ole saanut yhtään tehoa lisää, jos minä olisin ottanut parhaat jarrut. Melkein tuntuu, että olisi pitänyt hylätä ne jarrut ja ottaa vielä enemmän tehoa. Tää 33 ei riitä. Ainoa teho upgrade, mitä me taisi saada, oli pakoputki. Yksi pykälä pakoputkää, se oli siinä. Tääkin saa paikka, mihin tää rata loppuu, niin tässä on se aloituspaikka sille minun omaa tekemälle kisalle. Koska tietenkin tästä on toinen kisa, mikä alkaa tästä samasta pisteestä. Tiedän vaikka unlockkaisi nyt. Katot. Jos unlockkaa, niin mieluummin ei sitä. Nähä offi. On, mutta ei näitä vihreisiä kisoja suunniteltu. Ei mulla ole kattunut mitään. Jossain näkyy siellä ylänurkassa sun palkki, paljon sut puuttuu sitä leveille, niin siitä näkee milloin se tulee. 550-700. Ja noistaa 200 per tökää. Pitää tehdä joku trittu. Mikä tekee ton tosta, niin vaihda äkkiä auto, ne hyppää tohon ja vaihda autoon. Tää meinaa driftaa, ei metriinkään täveen. Tää driftaa todella hyvin. Tää ei. Niin voi sanoa mitään ihan suoraan. Luottodrifteri. Kusiisti näköinen. Vittu, tää on leukas verrattuna tohon äsken. Pien opettelemme. Se on aika jännä sinänsä, että launch control toimii vain tällä. Sitä ei voi käyttää missään siellä niin kuin normin paikassa. Ei! Failasit lopussa.
Juu, meni se lipu väärä tuo. No, otetaan toisen. Huhhuh, tää on hyvä vähän asfaltti. Uusi tiimi valmis avattavaksi. Oho! Se tuli 3 tähtä. Noraralli. Sittenhän me saatiin hiekkakisoja ihan kunnolla. Se on hyvä, koska sit kun Liilos tulee vastaan sinne asfalttikisaan, niin sitten ne voi säästää siihen asfalttikappiin. Tuli... Hetkinen. Tuossa on erilainen kuva. Se alkaa tosta ja... Siis aloitus ensimmäinen varmaan 100 metriä asfaltilla ja loput offi on toi violetti. Minkälainen, aloittaa? Minkälainen kuva sen sit, jos siinä on erilainen kuva? No mitä me äsken ajettiin... Eikö on, se ei sama kuva. On, on sama kuva kuin noissa. No sit se on sitä sarja. Sit sä oot päättää, lähdetäänkö oranssia kisaa vai sellaisen. Paljastosta sai 400 pistettä, 500 pistettä jos... mennään se oranssi, koska sillä aukastaa seuraava leveli suoraan saa... tuosta violetista ei aukaise seuraavaa vielä. Kyllä, mutta oransseista tulee vaan oransseja leveleitä. Aivan. No tuota... Nyt kertaa minulla on tää auto, niin me teen sit tuon vittu. Mä persestään. Miten tuu yhden driftsonen tuosta pois ja sit sen jälkeen mennään se... violettikisa. Juu. Tai säätöä me voisi vähän sillä aikaa tää vähän tää aliohja. Kysymys kuuluu mitään. Siitä, että tuosta voi saada 500. Hei, saa seuraavan levuukin, kun mennään tuolla. Seuraava violetti pois. Nyt tulee levu, kun teki tuon Ritsonen pois. Onko hän enää valmis? Kuuluuko? Joo, on. Siitä vaan menossa. Joo. Nopein saada me vielä tee, mutta tuota... Me ei kerkeen ottaa sen kyllä. No, mitä äänet vähäksi on
Just ja just kerkesi on. Miksi hävi sääli? Toivotaan, että tulee takaisin kisassa. Juu, tuli. Saman tien kuin ehkä laittaa matkuun takaisin. Sitten jos se peli niinku alta pääntyy pois, että se ei ole niinku aktiivinen ikkuna, niin silloin se hiljenee kanssa. Joo, niin jo. Mitähän? Onks tää nyt niinku toinen kisa? Tää on toinen näillä autolla, kyllä. No. Ei mä ajettu muuta kuin se hiekkasössä. Joo. Tän kupin jälkeen vois lähteä syömään ja miettii nukkuna. Meinaatko? Meinasin. Missä kävis? Tai ainakin syömässä pitää käydä, miten sit katos meni vielä vähän aikaa jotain, mutta Karita menee tää Suomen töihin, niin pitää muksukaan herätä. Aivan, aivan. Joo, tää alkaa asfaltilla, mutta muuten on ihan puhasta offi. Tai offi, no, offi. Se on hyvä päästä ainakin kiihdyttämään. Se mitä pitäisi tehdä. No. Viimeiseksi kisaksi pitäisi ajaa se minun tekemä kissa. Jos se aukes. Ajetaan minun puolesta. Se on asfalttikisa kyllä, mutta siinä on syviä vesillä täkö, missä sivuauto on huomattavasti tätä parempi. Joo, muuta tää on tosiaan tää DLC todella hyvä, mutta näitä kisoja tässä on aivan liian vähän niinku... Tässä on pettynyt, että miksi piti tehdä niinku... ralli, että ois voinut oikeesti tehdä jotain omaa perästä. Tuli hito hyvä se Lego. Kun Storm Island on ollut jo, niin miksi piti tehdä vähän niinku siitä kompio? On siis ralli, oli Horizon 1 DLC oli ralli. Niin, niin miksi ei voi tehdä jotain niin uutta? Ei oo mitään lisenssiä tai mitään ideoita, niin se on tehty uutta. Tuo oli outoa, että näin nopeasti uudestaan teki sen Hot Wheels. Voi nyt tulla vaikka joku... Mikähän voisi olla osunut hyvä joku... No olis sit ennemmin tehnyt vaikka sit Legosta sen päivityksi. Kun tästä. Eipä ne olis mitään järkevää uutta keksinyt. Siis mie kyllä itse tästä kartasta tykkään tosi paljon. Siis tää kartta on sellainen, että peruskartan pitäisi olla tällainen, mutta paljon isompi. Se peruskartta on pelkkää tasaista lähtöä, mistä pystyy ajan mistä vaan minne vaan. Kun tässä et voi lähteä oikomaan tieltä ulos niin paljon. Tulee vastaan mettiä ja jokia ja vuoristoa vaikka mitään. Tää karttahan ihan 5x5, mitä nyt aivan liian pieni. Et kerkäsin maali, täysin virheetoa jo. 15 sekuntia jättää se virheettömän. Ja neljänneksi. Niin. Sieltä tuli jotain. Tää oli niin ylämäkipohjainen kisa, että mulle ei teho riittänyt. Nyt tuli se, eikö hetkinen.
Joo, nyt tuli se kierros. Tai toi asfaltti. Joo. No niin. No hyvä, se säästyy sitten ton asfalttikisojen kanssa. Mikä näistä on se, missä sinulla on se? Promottaa minut liideriksi, niin minä voin laittaa sen. En tiedä vaan sitä, että onko minulla auki. Ei, sillä on mitään merkitystä, koska se pystytään silti klubiitteen. On siinä se merkitys, että jos minulla on auki se, se on uutena, niin minä saan siitä sen... ...aika tapauksessa sen eteneen. Saat se muutenkin, sit se vaan unlockkautuu, kun se auke. Pystytkö sekin itseänsä laittaa sen, koska sinä pystyt katsoa minun blueprintit? Mitä minä saan? Minä saan auton palkinnoksi. Ajaa piihle. Sitten minä sain 5 pinin. Sitten minä sain Hammerhead Glass. Jimpa. Ja sitten minä sain salama aavikko huivi. ESP, mitäs sieltä välilläkin mikä on, jo oli 40 000. Eli siis me menin sinne tonne event lappi tuolta sitten etsi. Jos sä laitat Friends, niin se todennäköisesti tulee sinne ekoon, kun se on viimeisimmin tehty. Tai sit he voin kertoa, millä nimellä hae. Ei, ystävätkö se on? Kyllä. Mikäs se on? DLC-7 Hotbit. Kyllä. Sä oot laittanut siihen helikopteriin. Kyllä. Miksei? Tästä lähemään laittaa jokaisenkin saa helikopteri. Jos näillä Hotbit... on. Joo, näillä. Näillä on se kolmas ajan, mutta niin sanoo tästä se kolmas. Näkyy siellä ylhäällä se helikopterikuva. Niin näkyy, joo. Mie näin se sitä blueprinttiä tehdä helikopteria ja sinne näkyy se spoilaa, että siellä on sellan. Nyt se tietysti kopsahtaa johonkin saatana. Tai sit se käy silleen, että se jonkun palikan diispäivänä sen takia, kun se helikopteri menee just siitä. Ei, se helikopteri menee parista palikasta tosi läheltä, mutta ei se osunut mihinkään teistä runeissa ainakaan. Koska sehän siis oli tietenkin siellä siinä teistä runeja tehdessä. Yksi kohta on sellainen, missä sillä on ollut reilu etu. Muuten on todennäköisesti aika tasaan. Yksi on sellainen tosi syvä vesilammikko. Mä nyt miettinyt, hommaisiko tuohon jonkun Full HD niinku tommosen samanlaisen 3240 tuumaisen telkkarin jostain noit halpa, mitä saa pari kymppiä. Vai sitten ottaisiko kolmannenkin tommosen niin sanotun pelinäytön. Sitten tässä on niinku 3 pelinäyttöä. Full HD video tykki kolmanneksi. Se voisi olla kova. Kysymys kuuluu, tarvitsee miten usein kolmatta näyttöä? Enpä oikeesti. Koska ei siinä kannata ottaa kolmatta, se tarvitsee. Mulla on nimittäin itsellä, kun yhdessä pyörii kapture, yhdessä on nyt Discordit ja muut sellaiset lisätyökalut, ja yhdessä on peli, niin mie tarviin kyllä 3, mutta... Sit jos ei niinku hirveästi samaan aikaan nauhoita ja on Discordissa YM, niin kahdella kyllä pärjää. Kato, nyt se kopteri menee lähelle noita palikot. Vai, tekee todella pelottavia liikkeet. Kohta tulee sellainen kohta, mistä voi ajaa oikealta hiekalta. Tästä kohdasta voi oikeastaan hiekalta, jos haluaa ajaa tuolta oikealta. Se hiekkatietä pitkin pystyy ajaamaan. Se on pikkasen nopeampi, mutta minun autolla mien ainakaan tulossa sinne. Käytännössä tuota hiekkatietä pystyy seuraamaan niinku tuonne seuraavalle checkpointille asti.
Yritin mennä hiekalla, mutta spinnasin. Ei kannattanut. Just sanoit itse, että minä ainakaan menossa ja sitten minä menin hiekalla. No arvelin, että pakko sen jostain yrittää ottaa kiinni, kun sulla on niin iso etumatka. Ei kannattanut. Hauska sinänsä, että auto on hiekalle tehty, että offroad-statsi on kuitenkin 6, mikä on D-luokassa aika iso offroad-statsi. 6.6 tai jotain. Helikopteri. Joo, niitä meillä on muutama tuonne tielle laittaa. Se on uusi proppi. Näyttäisi niinku sukellettiin suoraan veteen. Riippuu miten kovaa ajaa. No eihän miettiä mitä tää tulee meidän kaasun pohjassa. Jos ajaa kovempaa se menee yliveres, jos saa hiljempaan se laskeutuu ennen vettä. Minun laskeutuu keskelle vettä. Niin laskeutuu minulla. Tuo on se kohta mistä tää auto tulee taistelemaan missä se nyt on. Hyvinkin. Tää nimittäin uppo takavalotkin tonne veteen. 20. Minun mielestä pitäisi olla, että siinä on sama kuin tuota, saman verran vettä kuin niinku diispäällinen, että sen spällinä takaisin päin. Paljon sun vehe oikein kuuluukin? Voin kertoa tällä suoralla, ei hirveen kova. Keskinopeus 130 minuuttia suora. Tällä suoralla mie sain parhaimmillaan 130, vedessä tippu 100. No kun mietin tää, mie taas ihmettelin, että minulla on koko ajan niinku nopeampi vauhti. Ui vittu, täällä on kaivuri. Tässä kentässä ei kuule bluraata. En mie purannu, ei käänty. Mut siis pointtina on se, että julkulkee kovempaa koko ajan. Niin. Jos tätä äskeistä otetaan huomioon, niin silti sieltä koko ajan minun kiinni, mikä ei minun logiikalla ole millään mahdollista. Enhän me ottanut kiinni. Siehän olit ihan hitaan kakamies nähnyt sinun missään vaiheessa. Tuli paskakierros aina, kun jäin siihen kaivurinkin. Parempi kuin minulla. Kato nyt, se saavutui koko ajan. Tämä on mielestäni ihan hauska kohta, missä on nää kuumailmapalloa täynnä tuo mutka. Mie katsoin, että se spinnat tuli niin oudossa kulmassa. Eikö me heitäisiin perään sivulle jo suoraan, että takaperä osuu vaan siihen. Vittu täällä kaikki. Vittu melkein on tohon konttioon, kun lyömään jarrut hukko, ettei vähän liuutin. Nyt nähdään paljon tää vesihdasta, kun tulee ihan peräkkäin tähän. Mulla oli niin optimaalinen ajolinja kuin pysty, ja näin paljon jäin tässä pelkäs vesikohdassa. Niin. Mä en ole niin sisäkartassa, että mahdollisimman vähän vesiä joo. Tuo ehkä vähän liian syvää.
tuo vesikohta saattaa nimittäin ratkaista koko kisaa. Nämä muut on sellaisia, että nämä hidastaa jonkun verran, mutta tuo yksi jäi pikkasen liian syväksi. Mitä tykkäät radasta? Ihan ok. Me ei tykkää näistä vesiesteistä tosi paljon. Harvinaan se onnistunut. Oli tällaisia hyviä lammikoita, mitä pystyi käyttämään. Nyt voidaan verrata virheetöntä kierrosaikaa. No ei tää meillä on kyllä virheitä ollut millään tavalla. 316 virheetön. 316. Ylämäkeä kulkee 110, 104. Jonkun verran hidasta ylämäkeä. Kier. Paljon sinulla on loppuun numerittu? Ootahan, katon kohta pystyn. 318. 468. Ai paljon? 468. Toistaiseksi sinulla on parempi kierrosaika. Jos ette failia tällä kierroksella, niin se onhan heittämällä. Koska minulla tuoli virheet on aika, minä en pysty millään parantaa tuosta aina. Tää on tulossa nyt kovaa aikaa. Vesi esteessä spinnat ja meitä perämenoon suuntaan. Ei se kyllä taa hirveästi vedestä heilahtaa. Ei. Tässä säästi jo pari sekuntia nyt, kun tajusin miten tuo mutka meni. Tuossa paljon äskeistä huonompi kierrosaika nyt. Joo. 2 km/h hidastuu noissa vesissä. Joo, 20 oli maksimi mitä tää tossa vedessä kulki. Ei vaan katso tän veden. Tää on tää suora vesi, niin tää on vähän eri. Tää on niinku tää suoralla vaan nopeasti käyvä tossa matalassa. Kympillä hidastui tossa vedessä. Kyllä hidastui kilometriltä kahdella riippuu vedestä. Joo, siinä syvimmässä tää ei kulje kuin 20. Tää kulki alimmillaan 45. Tässä vedessä 130 tulin, 100 lähin. Tää se on aika paljon. Tästä tuli jännä rata, vaikka tää on niinku asfalttirataa, niin tää silti antaa nelikolle todella ison etuun. Mä en arvannut, että nuo vedet vaikuttaa noin paljon. Oho, oho, oho. 30. Kyllä se on suorituskykyisempi, ei maha minkä. Ihan pikkasen tuli parempi kierrosaika. Mutta tää on silti parempi drift zonella. No, ei tästä riittää. Joo, pari sellaista kenttää mulla on mielessä, mitä tänne paikkaan vois tehdä ihan niinku yksi asfalttikenttä. Ei, kaksi asfalttikenttää, kaksi hiekkakenttää vielä mielessä, mitä pystyn tekemään, mitä tekisi mielevää säätä, mutta ei tätä enää kehata enää niin pitkään valvoa, että tänään kävisi tekemään. Se on monen tunnin homma.
3 driftsoneja on, paljon näistä voi saada? 2, 4, 6, jos ei saa uutta tasoa noista, niin sitten viimeisenä. Tässä on yksi linja, mihin me mennään tähän radaan. Karta on tuossa takastunut sisälle, se karta on vasemmalla ja käy sen toisen talon. No hei, se pitää tehdä just silleen, että tossa ei ole mitään seinä, niin tossa voi aina kilkkoa tossa, että tossa ei. Sitten se käy tämän talon kautta. Ihan hiekkakissa. Tästä se on tehty itse oma driftikisa. Harmi, kun siinä ei pysty vissiin deletoimaan mitään siinä mapissa. Ei, siinä pystyy vaan lisäämään. Ei tää niinku mennä sieltä ripsteltä. Just higiis. Tää on ihan drittiauto. Tällä mennään tuota pitkää drittiä hiekalla tai asfaltilla. Just tääks sä adon itse hikiseen 2 000 kierroksi sille just ja just. Tää on ihan tällainen. Lähetäis kakkoselle, sit pyyt. Kakkosella menee tämmöset pätkinäistä. Mitäs menisikö tää pakilla? Toki se pakilla riittää. Sitä mieltä, kun näissä on näitä vesilätäköitä näissä rakennuksissa, onko nämä oikeita vettä vai... Tää nimittäin tuntuu kuivalta, vaikka tää näyttää märältä. Ainakin vinkuu siihen tahtiin, että ois kuiva. Joo. Saatko lähteä syömään? Joo. Mie kerkisi syö just tänne pelaamasta. Ne ei vielä tarvii moneen tuntiin. Mietti voi olla, että mie enää ennen nukkumaan kenties syö, mutta... Tekis kyllä mieltä. Tekis kyllä mieltähän vielä toki saa tänään, mutta ei tää kehätä. Sitten jos se menee joku 5 tuntia, niin kerkeen nukkuu ollenkaan. Laittaa toi jatkaa latausta tuo uusi peli. Mikä peli? Mihin itse huomannu? Ei vasta katoi silloin kun tuli ne ramitti niitten mukana, tuli peli kutonkin. Mikäks? The Last of Us Part 1. Se uusi. Ihan jees, mutta älä koske DLC:hen kepilläkään. Kui? DLC on aivan karma. Eiks tuo vasta ilmestynyt joku vajaa kuukausi sitten? PClle joo, mutta se tulee jo Pleikkari 3:lle mun mielestä. Aaaaaa.